Moikka! Mä oon Marja Nikulaakso Nuorten Väestöliitosta ja Kumita-kampanjasta. Mä oon sosiologi, seksuaalineuvoja, seksuaaliterapeutti ja kliininen seksologi. Ja tällä luennolla mä puhun siitä, että mitä voi tehdä, jos kondomi haittaa seksuaalista nautintoa. Eli kondomi ei ole koskaan se pääasiallinen syy siihen, ettei seksi suju tai tunnu nautinnolliselta, vaan ne syyt löytyy kyllä yleensä jostain ihan muualta. Ja kondomia ehkä turha helpostikin niin kuin, käytetään vähän niin kuin tekosyynä siihen, että se ei tunnu nautinnolliselta. Mutta toki kondomin käyttöön voi liittyä ongelmia ja sen takia kondomin käytön harjoittelu on tosi tärkeää. Kiihottuminen, nautinto ja orgasmi on osin opittavia asioita ja on tosiaan ihan tutkitusti niin, että kunnossa oleva ehkäisy lisää seksin nautinnollisuutta. Tätä asiaa on tutkittu amerikkalaisessa laajassa kyselytutkimuksessa 15-16-vuotiaalta yhdynnässä olleilta nuorilta. Eli tutkittiin ihmisiä, jotka oli käyttänyt kondomia viimeisessä yhdynnässä ja jotka ei ollut käyttänyt. Ryhmät oli kokenut tämän yhdyntätilanteen yhtä kiihottavaksi, eli siinä ei ollut eroa, eli kondomi ei vähentänyt sitä kiihotusta. Mutta sen sijaan ne, jotka oli käyttänyt kondomia, niin arvioi sen viimeisen yhdynnän nautinnollisemmaksi ja suurempi osa heistä oli saanut orgasmin, kuten myös heidän kumppaneistaan, ja tässä sukupuolella ei ollut eroa. Eli kaikki sukupuolet oli saaneet yhtä hyvin. Mutta sitten on kuitenkin tosiaan tilanteita, joissa kondomi voi haitata nautintoa. Ja mä puhun nyt niistä ja sitten myös siitä, että mitä siinä tilanteessa kannattaa tehdä. Eli jos sen kondomin yrittää laittaa päälle liian hätäisesti. On nimittäin tutkittu, että jos mies ei salli itselleen riittävästi aikaa siihen, että pukee sen kondomin päälle, niin erektio laskee yli 3 kertaa todennäköisemmin kuin niillä, jotka antaa itselleen aikaa ihan rauhassa laittaa sen kondomin. Ja ne, jotka laittaa kondomi hätäisesti, niin kokee myös 2 kertaa todennäköisemmin, että kondomi haittaa omaa tai kumppanin nautintoa. Eli varmaan johtuu siitä, että se kondomi jää jotenkin huonosti siinä, jos sen laittaa liian hätäisesti. Eli on ensiarvoisen tärkeää, että sä harjoittelet sitä kondomin käyttöä omassa rauhassa. Eli jotta sä ensinnäkin opit laittamaan sen oikein, löydät itselle sopivan ja sitten myös, että sä tiedät, kuinka kauan siihen menee aikaa, myös siinä sitten mahdollisessa yhdyntätilanteessa, ettei tarvi siinäkään sitten hätäillä. Useinhan käy silleen, että seksin aikana jossain vaiheessa se erektio lerpahtaa, se on ihan normaalia, kaikille käy niin, ja yleensä se erektio kyllä tulee takaisin, vaikka se olisi hetkeksi lerpahtanut, kunhan vaan pystyy rentoutumaan ja jatkaa niiden kiihottavien asioiden tekemistä, mitä on ollut tekemässä. Ja tosiaan yksi tilanne, missä erektio voi lerpahtaa, on se kondomin laitto, mutta kun siitäkin on tietoinen, niin sen kanssakin oppii helpommin tulemaan toimeen. Ja tosiaan saa sen erektion takaisin. No viittasinkin vähän tuohon jo, että jos kondomi on väärän kokoinen tai se puristaa väärästä paikasta, niin toki se silloin haittaa nautintoa. Minkä takia on tosi tärkeää kokeilla kondomeja erilaisia, löytää se itselle sopivan kokoinen, sopivan muotoinen. Esimerkiksi tuo kondomi valitsin on. Sitä voi käyttää apuna siinä, kun etsii, että mikä kondomi voisi olla itselle se sopiva. No jos kosteutta ei ole riittävästi, niin silloinhan toki kondomi haittaa nautintoa. Eli kondomin kanssa kannattaa kyllä aina käyttää yhdynnässä vesi- tai silikonipohjasta liukuvoidetta. Se liukkari auttaa kondomia myös pysymään ehjänä paremmin ja pysymään paikallaan. Se vähentää kitkaa, jolloin se tekee siitä yhdynnästä miellyttävämmän tuntusta. Sitä liukkaria kannattaa laittaa sinne kortsun sisäpuolelle, mutta myös kortsun ulkopuolelle,
niin, että se ulkopuoli on liukkaampi kuin se sisäpuoli, jolloin kortsu pysyy sitten hyvin myös paikoillaan. No, moni ajattelee sitten, että kun se on aika jännittävä se kondomin laittaminen, ehkä siinä muutenkin jännittävässä seksitilanteessa, niin sitten se kondomin laittaminen keskeyttää sen seksitilanteen ja se ei ole jotenkin ole kauhean kiihottava hetki. No, siihen jännitykseen auttaa se, että harjoittelee kondomin käyttöä omassa rauhassa. Ja sitten, jos siihen suhtautuu vähän toisella tavalla, eli näkisikin sen kondomin laiton osana sitä seksitilannetta, joka ei tarvitse olla semmoinen suoritus, että niin kuin mies laittaa sen yksin itse siinä, vaan se, että kumppani voi osallistua siihen kondomin laittoon, kumppani voi vaikka laittaa sen ihan hyvin, laittaa sitä liukkaria siihen päälle, niin se on yleensä silloin aika kiva ja kiihottava tilanne. No, joskus sit kondomi voi aiheuttaa allergiaa, tavallinen kondomi, koska ne valmistetaan lateksista eli luonnonkumista ja 1-2% meistä ihmisistä on allergisia luonnonkumille. Eli jos jompikumpi teistä kokee, että kondomi ärsyttää ihoa tai limakalvoa, niin silloin kannattaa kokeilla lateksitonta kondomia. Yleensä siitä löytyy apu. Joskus sitten kondomi saattaa viedä liikaa tuntoa, jolloin kannattaa kokeilla ohuempaa kondoomia tai sitten lateksitonta kondoomia, koska niissä löytyy kaiken ohuimmat kondoomit ja ne myös johtaa kehon lämpöä tavallisia kondoomeja paremmin. Mutta sitten taas toisaalta voi ajatella myös niinkin, että jos se siemensyöksy tulee tosi herkästi, niin silloin se itse asiassa kondoomin käyttö helpottaa sitä tilannetta, jos se pikkasen viekin tuntoa, eli silloin kannattaa kokeilla vähän paksumpaa kondoomia. Tai jo on olemassa myös semmoisia niin kuin puuduttavia kondomeja, joita voi myös kokeilla. Joo. Eli käyttäkää kondomia, harjoitelkaa sen käyttöä omassa rauhassa, jotta se tulee tutuksi, koska se seksitilanne on jännä. Yleensä joka tapauksessa niin kondomista ei kannata tehdä siihen sitten enää lisäjännitystä, vaan se kannattaa ottaa haltuun. Kiitos. Sitten meillä muistutan vielä Väestöliiton nuorten palveluista, eli meillä on ilmaisia anonyymejä palveluita, joissa sä voit kysyä kaikista seksuaalisuuteen liittyvistä sua mietityttävistä asioista.